Tavallisten sähköautojen ongelma on, ettei niillä voi lähteä kovinkaan kauas, sillä ei ole varmuutta siitä, missä auton saa lataukseen. Sen takia monet valmistajat suunnittelevatkin nyt pistokehybridejä, joissa auton akkuja voi ladata tavallisesta sähköpistokkeesta, mutta kun akku loppuu, matka jatkuu bensiinimoottorin voimin, joka siis syöttää generaattorin tavoin virtaa sähkömoottorille. Tämä Opelin uusi Ampera toimii juuri tällä tavoin, ja vastaavia malleja nyt on tullut markkinoille muun muassa Toyotalta ja Volvolta, ja lisää on tulossa. Mutta lähdetään kokeilemaan, miltä tämä uusi Opel maistuu. Valmistaja lupaa, että Ampera kulkee täyteen ladattujen akkujen voimalla keskimäärin 60 kilometriä. Koeajossa ulkolämpötila oli lähellä nollaa ja auto kulki akuilla sekalaista ajoa hieman runsaat 30 kilometriä. Yhden latauksen hinta jää alle 2 euron. Lataamiseen kelpaa tavallinen sähkötolppa ja se kestää vakiolaturilla noin 6 tuntia. Pitkillä maantiesiirtymillä hybridistä ei saa täyttä hyötyä, mutta maantiellä auton keskikulutus oli bensiinillä ajettaessa keskimäärin 5,5 litraa. Tämän Amperan ohjaus on tehostettu melko kevyeksi, mutta se ei suinkaan haittaa tuntumaa. Tuossa aivan keskialueella on sellaista pientä hämärää, mutta muuten tuntuma on kyllä erittäinkin tarkka. Tästä autosta irrotetaan 150 hevosvoimaa ja tuon sähkömoottorin hyvän väännön takia tämä tuntuu alakierroksella tavallistakin pirteämmältä. Kokonaisena siis ajettavuus ja suorituskyky ovat ihan mallikkaat, etenkin sähköautolla. Amperan sisäilme on melko futuristinen etenkin näiden kosketusnäppäimien vuoksi ja informaatiota näissä kahdessa näytössä on tajulla todella paljon. Esimerkiksi se, että ilmastointi on nyt käytössä noin 60% teholla, se on säädetty ekomoodiin, sen voi säätää vaikka minimiin tai maksimiin. Lisäksi täällä toisella näytöllä näkyy, että akkua on nyt jäljellä sen verran, että autolla voisi ajaa pelkällä sähköllä 9 kilometriä kokonaismatkaa bensan avulla noin 100 kilometrin verran. Lisäksi näytöltä saa näkyä vaikka rengaspaineet, jos niikseen haluaa. Joka tapauksessa tämä nyt näyttää ehkä aluksi hieman sekavalta, mutta tähän tottuu hyvin lyhyen opettelun jälkeen ja sen jälkeen nämä tuntuvatkin melkein luontevia. Akkujärjestelmän vaatiman tilan vuoksi Ampera on vain nelipaikkainen. Akut ovat juuri tässä keskikonsolin alla ja tuolla taka-akselin kupeella. Mutta toisaalta tällä tavalla erillisellä istuimella tässä on aika mukava matkustaa ja tilaakin on ihan kohtuullisesti. Ainoa ongelma tässä on se, että tuohon karmiin lyö aika helposti päänsä, kun täältä lähtee pois. Tämä Ampera on aika mielenkiintoinen auto. Parin päivän kokeilun perusteella tämä toimii teknisesti hyvin, tämä on kiva ajaa ja passelissa oloissa lyhyellä päivämatkalla tällä ajaminen tulisi todella halvaksi. No suurin ongelma on sitten se hinta. Tämä maksaa listahintansa noin 50 000 euroa, eli säästäminen tulee melko kalliiksi. Eikä sitä hinnasta voi syyttää edes verottajaa, uusi tekniikka vain maksaa aika paljon.